Hirvee. Juoma tietysti olisi ekekilte, hylte, plomst, et lime. En tiedä yhtään mitä tämä on. No lime on limeä, mutta mikä tuo hylte, plomst, plom. Viettäisikö se kukkaa johonkin? En tiedä, mutta... No kyllä siinä lime tuoksahtaa. Kokeillaanpa. Ei maistuuko? Mikä ihme tuossa. Jotenkin tämmönen hemmetin kuivakka. Hirveetä tavaraa. Tuossa loppu mennä viemäri putkistoon. 0/5. Hyi saakeli. No, kaikesta huolimatta, hyvää päivän jatkoa kaikille. Se on morjes.